Joo, Marja Riikonen ja Etelä-Karjala on LAPE-hankkeesta ja erityis- ja vaativan tason kehittämiskoordinaattori. Ja olen saanut kunnian pitää tämän avauspuheenvuoron tässä ja ensimmäisessä tämmöisessä yhteisessä Kaakkois-Suomen LAPE-kehittämispäivässä. Ja meidän tämän päivän tavoite ja tarkoitushan on, että mennään yhdessä kohti ihmissuhteita rakentavaa lastensuojelua. Eli systeemistä lastensuojelun tiimityön mallia. Ja tässä omassa esityksessä niin lähden liikkeelle niin asiakasnäkökulmasta. Nuoria on haastateltu ja näistä haastatteluista on poimittu asioita, mitkä toistuvat nuorten puheessa. Ja niille on lähtenyt rakentamaan tätä aloituspuheenvuoroa. Ja sitten pyrin yhdistämään sitä siellä puheen loppuvaiheessa niin integraatioon ja systeemisyyteen. Mutta hei, nyt mä haluan kysyä teiltä, että minkälainen olo teillä on tänään? Jee, kuulostaa hienolta. Joo, yhdessä työpajassa, missä tämä systeeminen malli oli mukana, niin eräs nuori kommentoi, että silloin kun häntä kuullaan ja kohdataan, niin hänelle tulee tärkeä olo. Ja tämä tärkeä olo, niin ainakin mulle se kertoo sitä, että silloin se kohtaaminen on ollut onnistunutta ja hyvää, ja sitä voisi vähän ennakoida, että sillä voisi olla vaikutusta. Mutta miten myös sitten lähdetään rakentamaan nuorille sitä hyvää oloa? Mä puhun nyt nuorista, koska mä oon viimeksi tehnyt töitä nuorten kanssa, mutta varmaan koskee meitä kaikkia. Niin kohtaamisista nuoret puhuu, että minkälaista se kohtaaminen pitäisi olla, millä ruvetaan tärkeä olla rakentaa, niin he puhuu näin, että täällä on suoria sitaatteja niistä nuorten haastatteluista, että pitää tutustua niihin ihmisiin ja ei vain paperien kautta lukea, että minkälaisia hyö on. Ja eräs nuorikin sanoi, että hän on aika hirveä, jos niistä papereista lukee, minkälainen hän on. Ei hän oikeasti ole sellainen. Ja hyö toivoo, että heihin suhtauduttaisiin ennakkoluulottomasti, otettaisiin nuori huomioon ja tutustuttaisiin häneen ja annettaisiin hänelle myös tilaa siinä hänen haastavassa elämäntilanteessa. Sitten toinen nuori sanoi näin, että ensi kohtaaminen, että totta kai me ensin pitää niin kuin tervehtiä ja tulla vähän tutummaksi. Sitten jos nuori tulee vaikka johonkin uuteen laitokseen, niin pitää antaa vähän sille nuorelle tilaa, että ei pidä heti rynnätä kyselemään ja työskentelemään ja puhumaan. Että kyllä se sitten puhuu teille, jos on saanut ensin sen paikan haltuun ja on niin paljon katsottavaa siellä. Mutta mihin se sitten johtaa ne hyvät kohtaamiset? Ne johtaa suhteen rakentamiseen. Ja nuorilta, kun kysyttiin näissä haastatteluissa, että mikä teitä on auttanut eniten, niin nuoret nosti esille oma ohjaajuuden. Ja tämä toinen nuori kertoi näin, että hän oli ollut 12 psykiatrisessa hoitolaitospaikassa hoidossa ja sitten 4 lastensuojelun vastaanottokodissa. Ja sitten hänellä oli historia 2 vuoden historia sijaishuoltopaikassa ja sitten vielä itsenäistymisasunnossa. Niin sitten hän kuvasi tätä, että mikä häntä auttoi, niin hän sanoi, että mikään paikka ei itsensä auttanut. Että oma ohjaajasuhde auttoi. Ja se, että heillä synkkasi sen oma ohjaajan kanssa tosi hyvin. Ja hänestä tuli sitten tässä matkan varrella tälle nuorelle ikään kuin isähahmo. Ja hän kertoo, että sille tyypille hän on uskallut kertoa kaikki asiat ja puhua semmoisistakin asioista, joita ei oli ajatellut, että koskaan ei puhu kellekään. Sitten hän jäi pohtimaan sitä, että no onko se nyt oikein, että jostain ammattilaisesta voi tulla näin hyvä tyyppi hänelle ja peräti sitten isähahmo. Sitten hän lopuksi totesi, että no, jos elämäntilanne on sellainen, niin näin se sitten varmaankin on.
No sitten toinen nuori kuvasi omaa ohjaajasuhdetta, niin hänkin nosti sen esille, että se oli tärkeä asia, niin näin, että tässä on kaksi ohjaajaa oikein nimetty, Pirjo ja Maria, ja hän totesi, että ne oli niin kuin äijiä. Ja mitä se sitten tarkoitti se äijänä ole, niin että ne oli niin kuin mukavia ja tuli semmoinen, että mä voin niistä tykätä ja ne ei valittanut turhasta, mutta loppukaneetti oli sitten se, että no kyllä ne sitten valittikin, mutta valittamisen arvoisista asioista. No sitten nuorilta kysyttiin vielä, että mikä heitä niin kuin auttaa eteenpäin sitten enemmän ja miksi heidän elämäntilanne on tosi haastavista tilanteista huolimatta niin hyvä tällä hetkellä. Niin nuoret rupesi kertomaan tämmöistä tarinaa, että mie muutin asennetta kaikkia kohtaan. Mie rupesi ymmärtämään minun mutsia ja mutsi rupesi ymmärtämään miuta. Ja sitten se vielä jatkui se tarina niin, että miksi se oma ohjaajasuhde toimi niin hyvin, niin siinä tapahtui myös ymmärryspuolia toisin. Että ammattilaiset sai tietää tämän nuoren historiaa ja sitä kautta tuli ymmärrystä ja sitten sitä kautta se nuorikin rupesi ymmärtämään niitä ohjaajia ja niiden huolta. Ja sitten toinen nuori kuvasi näin, että ihminen päättää itse, miten elämänsä elää. Ja sitten tällä nuorella oli, ei aina ne suhteet ollut sinne vanhempiin kovin hyvät, niin sitten hän kuitenkin lopuksi sanoi, että niitä vanhempia pitää arvostaa, että äiti on aina äiti ja iskä on aina iskä. Että niin se vaan menee. Ja sitten että johtopäätös tästä, että kun meillä on ymmärrystä, niin se johtaa asennemuutokseen. Ja sitten se, mikä itseä jäisi näissä haastatteluissa puhututtamaan, niin oli se, että tässä 15-vuotias ja 18-vuotias nuori, niin hän oli oivaltanut näin ison asian, että se olen minä itse, joka vaikutan siihen asenteeseeni ja ymmärrykseeni. Vaikka kun ammattilaisena katsoo ja tietää näiden elämän tarinat, niin voisi sanoa myös, että siellä vanhemmissa olisi kaivannut myös ymmärrystä ja asennemuutosta samoin kuin ammattilaisissa. Mutta nuori otti itselleen sen ja lähti muutoksen itsestään, niin mä näen, että tätä kautta se muuttaa sitten sitä koko systeemiä. No sitten, minkälaisia ajatuksia ja miten tämä nyt linkittyisi tänne systeemisyyteen, niin ajattelen sillä lailla, että tuolla keskiössä, kun on lapsi ja perhe ja siellä on näitä kohtaamisia ja puhetta ja vuorovaikutusta. Ja jos se on hyvää ja toinen toisiaan ymmärtävää, niin se todennäköisesti menee korjaavaan suuntaan. Ja sama taas toisinpäin, että jos ei mene ihan niin kuin pitäisi mennä ja tulee mutkia matkaa ja se pyörä pyörii, niin sitten ollaan vähän huonommilla teillä. Ja sitten samalla lailla kuin tämä meidän palvelut, kun nuori on kokonaisuus, tuolla on kuvattu tuo fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen ja älyllinen, niin miten näissä eri suhteissa ollaan tekemisissä nuoren kanssa, me ammattilaiset ja nuori meidän kanssa, niin se vaikuttaa välittömästi sitten siihen koko systeemiin. Ja sitten täällä ulkokehällä, kun ollaan me kaikki ammattilaiset ja joku vihaa sitä sanaa siilot, mutta siiloissahan me ollaan ja meillä on niitä raja-aitoja ja omia osaamisen erikoisalueita. Niin siellä meillä pitäisi olla sitä samaa puhetta ja kohtaamista ja kuulemista ja toistemme ymmärtämistä. Näin ajattelen tätä asiaa. Mutta, ja sitten kun tämä koko systeemi on siltä osin aukoton, niin sitten kaikki on sille lapselle voittoa. Ja sitten se nuoren viisaus, minkä sain itselleni ainakin opiksi, niin että oma asenne muuttaa koko systeemiä, niin se kysymys oli sitten, että no miten meidän ammattilaisten osalta, että ajattelen sillä lailla, kun tuolla lukee, että pitäisi olla sitä kohtaamista, puhetta ja kuuntelua. Ja meidän pitää luoda rakenteita sille, missä tämä onnistuu eri ammattilaisten kesken. Ja siitä seuraa sitten se ymmärrys ja toinen toistemme kunnioitus. Ja
siitä on sitten seurauksena asennemuutosta. Ja kaikki tämä sitten edellyttää tietysti hyvää johtamista. Ja että johtaminen mahdollistaa näiden rakenteiden ja meillä kaikilla on se sama linja asiassa. Ja sitten tuolla tuo pyöreä pallukka, niin ajattelen näin tällä hetkellä, että näin toimien me päästään yhdessä toimimaan sen meidän asiakkaan hyväksi. Ja nyt kun me ollaan tässä ensimmäistä kertaa tämän Kaakkois-Suomen alueella kehittämässä yhdessä näitä palveluja, tänään tätä systeemistä, ihmissuhteissa rakentuvaa lastensuojelutyötä, niin mä toivon teille tänään semmoista päivää, että siellä olisi kohtaamisia, puhetta ja kuuntelua, ja sitä kautta taas saataisiin vietyä meidän sitä tämän päivän tavoitetta eteenpäin. Eli tämän meidän viisaan nuoren sanoin, mä toivon myös teille kaikille tänne tärkeää oloa tänään. Kiitos minun puolestani.